Ha baby, sena një lately, shkundi muj që pom edhe dhe i treti. Sanet po ndrojnë të munu më koni njejti. Po jështë jam, jam o jo vashi kejti. Lejti shoqet që të... Aivan mahtavaa päivää kaikille, Sofin Arskets täällä. Ja nyt olisi taas Q&A osa kakkosta. Ja tässä taustalla pyörii joku Advanced Warfare gameplay. Muistaakseni 60 killstreakki tai joo killstreakki Flavle siinä 9v9. Mutta tuota, jos ei se ole se, niin tuosta otsikosta näette ihan varmaan gameplay, mikä siinä taustalla pyörii. Enkä me usko, että kovin monella edes kiinnostaa tässä tää gameplay. Mutta mennään lähin kysymyksiin nytten. Elikkä Code Elite kysyy, mikä on sun lempiruoka? Lempiruoka on edelleen pizza, PS4 vai Xbox One, PS4, tee vai kahvi? Tee, koska kahvi on aivan helvetin paha, enkä me josta koskaan. Mikä on sun lempipeli? Lempipeli on tällä hetkellä varmaan Clash of Clans, koska AV-senkin me on ihan täysin kyllästynyt ja GTA 5 me ei jaksa pelata, eikä mulla pleikkarilla ole sitten mitään muita pelejä, kun sen lisäksi kun Outlast me pelaa aina silloin, kun mulla on rekki päällä. Mutta tuota, Pister kysyy, ootko ikinä pelannut runeja? En ole koskaan koskenutkaan runeja, enkä pelannut koskaan. Silloin kun Jomppi oli meillä, niin se pelasi itse runeja ja mie vähän näin, mitä se teki sinne ja tämmöstä näin, mutta en oo koskaan itse pelannut. Paljon oot ajanut Derbilläs? Meikä on ajanut Derbillä 3000 suurin piirtein, koska me ei ehtinyt ajaa siellä kuin 2-3 kuukautta, kun lumet tuli maahan, niin en oo ajanut ollenkaan, kun lumet tuli maassa, koska mulla ei ole ollenkaan talvirenkaita ja noilla pelkillä motoilla saattaa olla pikkusen liukas, mutta tuota, kumminkin Kingsi kysyi, jos olisit homo, niin kenen kanssa olisit? Varmaan Kingsi sinun. Range Finiscord player kysyy, mikä mikki sulla on? Meikä on mikki näitä T-Bone SE440. Xfobba MRG kysyy, hashtag selvetti vai helvetti? Varmaan selvetti. Megis vai Esari? Megis. Joonas Hauru kysyy, kuka on sun idoli? Varmaan sinä, Joonas. Petrus kysyy, kuinka Jonne on asteikolla 1-10? Varmaan täydet 10. Juihis, poltako... Siis Juihis kysyy, poltako vai käytäkö nuuskaa? On polttanut ja nuuskaa testannut. Let's Play kysyy, mikä derbi sulla ja paljon se kulkee? Derbi Extreme, itse asiassa tämä on tullut tämä kysymys. Nämä kusee tämä YouTube aina välillä, koska tämä näyttää näitä samoja kysymyksiä jossakin eri järjestyksessä. No mutta kumminkin Shine Shava Okrafil kysyy, onko tulossa vielä MV3 gameplaytä? Varmaan joskin vaiheessa, jos me ei joskus saa jotakin jollekin kaverilla tai tämmöstä näin, jos me pelaa MV3, niin me sitten lataa ne itselle ne gameplayt ja tämmöstä näin, mutta ei ole ainakaan lähiaikoina tulossa eikä niinku ainakaan pitkään aikaan. Ja ootko koskaan pelannut lolia? Jos oot, niin mielipide siitä, en oo pelannut lolia. Onko sinua koskaan kiusattu videoiden tekemisestä YouTubeen? Ei oo. Paras videopeli, mitä oot pelannut? Varmaan MV3. Kävitkö tänään keittiön pöydän alla? En oo käynyt itse asiassa. Käytitkö lounalla lusikkaa vai haarukkaa? Tänä päivänä itse asiassa käytin tuota lusikkaa, koska meillä oli puuroa koulussa. Itstume kysyy, minne aiot mennä 9 jälkeen? Meikä on siis hakenut ajat sitten, mutta meikä laittoi ekaksi datanomi, sitten oli ICT ja lopuksi sitten, tai kolmantena oli tuo merkonomi. Ja Joona Korhonen kysyy, oliko kiva pelaa Force Spawnin kanssa. En kyllä muista koko äijää, mutta oli varmaan silloin aikoinaan, jos minä olen joskus sen kanssa pelannut. Team YouTubers 04 kysyy, mikä on lempivärisi? Varmaan musta tai sininen tai punainen. Mutta tuota, mustaa minä yleensä käytän, niin kuin, tai se on mun ihan niin kuin päälempiväri. Sitten XOXA Xiksu kysyy, hirveän vaikea nimi tuolla äijällä. Onko tehari terpi vai vakio? Ihan täysin vakio. Kod vai bäfä? Varmaan tuota kod, koska minä olen bäfää paljon pelannut. Aaponton kysyy, mikä on sun lempikodi? MV3. Joakim Foudilla kysyy, voitko näyttää joskus sun veljes videolla, jos se suostuu? Tee vaikka joku challenge sen kanssa. Varmaan joskus, jos se siihenkin suostuu. Mutta tuota, Petrus Arbelius kysyy, mitä sulle kuuluu? Tällä hetkellä erittäin hyvää. Paras tubettaja. Paras tubettaja on varmaan tuota BF vs GF, semmonen vlogikanava. Ja sitten niillä on myös prankkikanava, Prank vs Prank. Mutta siis se on todella hyvä ulkomaalainen YouTubettaja. Mikä on aina sen vlogit, kun ne tulee illalla. Ootko Jonne? Erittäin Jonne. Raikkaan juoma. Varmaan Red Bull Summer. It's Spirit of Finnish God Player kysyy, tuuks ristirungulle ehdottomasti. X-Prevsi kysyy, mikä oli sun ensimmäinen pelikonsoli? Meikän ensimmäinen pelikonsoli taisi olla tuo PS1. Joo, PS1 tai PS2. En ole nyt ihan varma. Ehkä PS2 oli justiinsa. Lempielokuvasi. Lempielokuva on Fast and Furious 7. Mopo vai Mauto? Ehdottomasti Mopo. Veikko Jalava kysyy, minkälaisen haluaisit, että COD 2015 olisi? Siis tuota... COD 2015. Varmaan tuota, jos se nyt BO3 tulee, niin tuota... Siis... Mie haluaisin olla... Siis, en mie haluaisi olla, mutta tuota... Mie haluaisin, että se peli olisi samanlainen suurin piirtein kuin BO2, niin sitä oikeasti haluattaisiin sitten pelata. Mutta tuota, SafeJP kysyy, uskotko EraJP? En tai uskoa. Sitten tuota, oletko unohtanut jotain? En oo unohtanut. Miksi mun gammoja ei näy jo? Mie en oo koskaan luvannut sulle gammaa. Missä mun 3 euroa on? Enkä oo luvannut koskaan 3 euroa. Mutta tuota, Nuutipulkkinen kysyy, miten sun vanhemmat suhtautuu videoiden tekoon? No, siis...
meikän äiti kattoo joskus meikän videoita niinku aiemmassa videossa sanoin ja tuota kyllä ihan niinku hyvin suhtautuu nähdä meikän niinku videoiden tekoon. Saatko fyrkkä kun teet videoita pieniä määriä saan? Meinatko pitää joskus miittejä? En tiedä sitä yhtään, koska tuota en usko että Rovaniemelläkään kovin moni tulis sinne meikän miittiin. Mutta tuota en ainakaan minnekään, ehkä 18-vuotiaana jos me vielä tubaan niin saatan lähteä tai jopa 17-vuotiaana jonnekin eri paikkakunnalle johonkin miittiin, mutta tuota tällä hetkellä mulla on yhtään massia ja eikä tuota opiskelijakorttia, niin maksaa varmaan ihan runsaasti nuo junalipukki ja tämmöstä näin. Ja Juuso Rintaluoma kysyy, jos sä sit YouTubeamisesta niin paljon rahaa, että voisit elättää itsesi sillä, hakisitko kautta menisitkö silti töihin ja lempikod? En varmaan menisi töihin, koska silloin, jos mä olisin töissä, niin minä pystyisi tekemään niin paljon videoita, että tuota, varmaan tekisin pelkästään videoita ja tuota, näin, että minä niin kuin elättäisin pelkällä YouTubella itteni. Ja lempikod on MV3. Never Say Infinity kysyy, Arska, saanko lähettää sulle gallonan lehmän paskaa? Saisin halvalla ehdottomasti lähetä. Sulla on vielä meikän osoitteita tämmöiset tiedossa luultavasti. Finn Fundets kysyy, luuletko, että saat AV:ssa jonkun Suomen ennätyksen? Meikä on itse asiassa saanut yhden Suomen ennätyksen, sen Mors 57 killstreakin, jossa oli myös DNA. Että se on ainakin Suomen ennätys. En ole nähnyt vieläkään tubessa isompaa. Jovo Nikkets kysyy, milloin teet mulle logon? En tiedä, varmaan joissakin vaiheessa kaksi monta DNAta. DNAta on suurin piirtein 100 ja 3 muistaakseni, mutta jos olet se sama Nikkets joku, en muista mikä, sulla saattaa olla jotakin eessä vielä silloin pleikalla, mutta tuota, luulen, että tunnen sut. Jos se nyt oot se yksi Nikkets, minkä minä tiedän. Ja tuota, Ifytse Fins kysyy, miksi aloitit YouTubettamisen tai mistä saisit innostuksen YouTubettamiseen? Mikä sain innostuksen tuota Gargelta ja sitten X-Leinoselta sain innostuksen ja sitten tuota, aloitin tubettamisen siksi, että meikä saisi niinku viihdyttää ihmisiä, jakaa näitä mun pelisessioita muille ja tehdä näitä kommentoja tänne YouTubeen ja ylipäätään niinku viihdyttää ihmisiä. Markus Hokkonen kysyy, ootko ollut X-Fasunkaan yhteyksissä? Oon ollut Skypen välityksellä ja pyytänyt sen itse asiassa Facebookissa kaveriksi, koska se pyysi, että tuota, en oo kyllä Facebookissa vielä jutellut mitään, mutta tuota, kumminkin se on Facebookissa kaverina, on jutellut kumminkin tuolla Skypen välityksellä. Eetu Timoni kysyy, kuinka vanha oot? Meikä on 15, Doritukset vai Sipsit? Varmaan Doritokset, Mountain Dew vai Coca-Cola kokis. Hirmu MLP kysyy, onko hyvä hammassarja sulla? Erittäin hyvä. Sillä lähtee hampaat puhtaaksi. X Laaksonen kysyy, moro Arska, mitä kesäloman suunnitelmia, onko mä retu? Kesäloman suunnitelmia on semmoset, että tuota, varmaan saatan mennä joillekin laneille, paljon mökkeilen ja pietän parhaan kesäloman, minkä niin kuin pystyn niin kuin piettämään. Ja ootko retu? Oot erittäin retu, mutta tuota, me otetaan tähän vielä kaksi kysymystä ja sitten lopetetaan tämä video. Arttu Makkonen kysyy, paras juoma edelleen tuo kokista tai vesi, paras ruoka, pizza, lempipeli MV3, miehet vai naiset, ehdottomasti naiset. I'm Samutsi kysyy, kuka keksi nimen Arska? Meikä on keksinyt, tai siis alun perin, kun Arska-nimi keksittiin, niin tuota, meikän äiti keksi sen. Ja me on joskus tuota, tehnyt Facebookin jollakin Arska ja Piip, en sano sitä sukunimeä, mutta tuota, mulla on ollut siis Arskat, siis varmaan ala-asteelta lähtien mua on sanottu Arskaksi, niin meikä ajattelin laittaa sen sitten YouTubeen. Mutta tuota, toivottavasti tykkäsitte tästä videosta, painakaa ihmisestä tykkään nappia ja kommentoikaa, mietitte tästä videosta ja vielä on varmaan yksi tai jopa toinen jakso. Mie koitan seuraava jakson saada kaikki loput kysymykset tehtyä tai niinku kerrottua näihin vastaukset. Mutta tuota, jättekää se tykkäys. Meikäläinen Finn Arskats. Tiedätkö, mä enkin kanavassa, että vielä tilannut. Se olisi tällä kertaa. Morjens.